Onko joku liikannut striimin? Onko? Eli siis Tuketsuks on kyllä aika underground. Niin joo, mutta onko joku liikannut? Onko joku liikannut striimin? Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together in circles. Hyvä. Kato. Mitä? Miten se tuon teit? Kickflippi. Aloin pelaa pro skatea. Haktua! Sitä on vähän tein. Defu sen vaan. Niin, Defu, en uskalla tulla. Defu vaan. Ei jumala. Hei! Tämä fakta on todistettu. Kissat ei siis tipu jaloilta. Siis kuoltiinko me kummatkin vittu AIS kävi naatti? Juu, otettiin molemmat yksi penssi alas ja kuoltiin AIS naatti. Ei Täällä on DJ Postman. Hyvää päivää. Kooda, toi kooda. Sinne heti vasemmalla. Niin, kooda. Ui vittu, no niin. Vittu vetämään, vittu mä alan emoileko. Oi saatana! Mitä vittua? Niinku ihan oikeasti. Vittu, no niin. Nyt vittu. Mun kaveri sai sellaisen Vilma-viestin, että otsikko oli koulu-uusi maailmanennätys. Ja siinä on, että eniten ihmisiä yhteen vessaan. Paljonko mahtuu? 25 henkilöä. Se on kyllä jo ihan hyvä. Niin, se on se niinku yhden hengen vessaan. Saanpa nyt Tuukelle info. Mä tähtään siihen just nyt. Hyvä info. Ota katsotaan mihin se tähtää. Tuossa näet tuon kuuse. Kuusi on moni. Ja moni. On. Onko se lähellä kaukana? Lähellä. Ai lähellä? Niin lähellä kuin tästä näkyy. Se on tuon vitun kuusen takana.